Taistelukertomus Pioneeripataljona 13 Pertjärvellä 17. 18. huhtikuuta 1942 käymästä taistelusta. Siirtyminen taistelumaastoon. Pioneeripataljona 13, vahvuus 2 pioneerikomppaniaa plus yksi pioneerijoukkue, on yön 14–15 huhtikuuta kuluessa siirtynyt Vosnesenjasta Voronjen kylän tehtävänä varmistaa itsensä Voronjessa ja olla valmiina siirtymään Pertjärven tai Homorovitskin suuntiin taistelutehtäviin. 17. huhtikuuta 42 kello 010 sai pataljoonan komentaja viidennen armeijakunnan pioneerikomentajalta Majuri Eeroetu Saariselta puhelimitse käskyn hälytyksen suorittamisesta ja yhteyden otosta 11 divisioonaan. Kello 028 antoi 11 divisioonan esikuntapäällikkö eversti Lutnantti Raatikainen puhelimitse pataljoonan komentajalle seuraavan käskyn, pioneeripataljoona 13 siirtyy heti Pertjärvelle, jonne saavuttuaan ilmoittautuu puhelimitse majuripakariselle tankki 10. Kello 0.35 otti pataljonan komentaja puhelin yhteyden Majuri Pakariseen, joka ilmoitti oppaan avulla osoittavansa pataljonan sijoituspaikan Pertjärven kylässä. Kello 2.30 alkoi pataljonan siirtyminen, joka päättyi kello 6.30 oppaan ja majoitus tiedustelijoiden osoittamaan paikkaan Pertjärven kyläaukean pohjoislaidassa olevaan metsään. Kello 6.50 ilmoitti pataljonan komentaja puhelimitse majuri Pakariselle pataljonan siirtyneen oppaan määräämään maastoon. Majuri Pakarinen antoi käskyn pataljonan majoittumisesta edellä mainittuun maastoon kello 8.30 oli majoittuminen telttoihin loppuun suoritettu. Kello 8.45 sai pataljonan komentaja Majuri Pakariselta puhelimitse seuraavan käskyn, pataljona siirtyy kiireellisesti suksilla, Pertotsirou, osta puolitoista kilometriä lounaaseen olevan maantiesillan itäpuoliseen maastoon, jossa otettava yhteys ratsumestari Rajasaareen. Tämän johdosta antoi pataljonan komentaja komppanian päälliköille käskyn, pataljoona lähtee heti liikkeelle ja siirtyy pikamarssissa edellä mainittuun maastoon, varustus, lumipuvut, sukset, aseet ja patruunat, ruokailuvälineet. Mukana seuraavat vain patruuna ja sairasajoneuvot. Kello 9.20 kohtasi pataljoonan komentaja, joka adjutantin seuraamana meni edeltä, edellä mainitussa maastokohdassa kevyt osasto 10 komentajan ratsumestari Rajasaaren. Kello 9.30 lähetti ratsumestari Rajasaari-pataljonan komentajan pyynnöstä lähetin opastamaan pataljoonan sen ryhmittymismaastoon. Kello 10.10 .10. aloitti ratsumestari Rajasaari-tilanteen selostuksen ja käskyn ja on kevyt osasto 10. toisen komppanian komentoteltassa. Tilanne. Pataljoonalle annettu hyökkäyskäsky. Tilanne oli seuraava. Kaskasjärven maastoon maantien eteläpuolelle oli saarrettu vihollisosasto noin kahden kilometrin pituiselle ja yhden kilometrin levyiselle alueelle, luonnos numero yksi. Tilanneselostuksessa annetun ilmoituksen mukaan oli Motti miltei kypsä, eikä jäljellä ole muuta kuin korjata aikaisempien taistelujen hedelmät. Vihollisen vahvuudesta ja tuliaseista ei annettu tietoja. Ratsumestari Rajasaari esitti tämän jälkeen suunnitelmansa, joka oli seuraava: etelässä pysyvät omat joukot asemissa valmiina vastaanottamaan ryssät. Niiltä suunnilta puristetaan Saartorengasta ja koetetaan joko tuhota vihollinen tai ajaa se etelässä väijyksissä olevia joukkoja vastaan. Kello 10.40 antoi ratsumestari Rajasaari hyökkäyskäskyn. Ivakko todennäköisesti kolmas kevyt osasto 10 on väijyksissä etelässä. Pioneeripataljona hyökkää ryssien tossupolun suunnassa ensimmäinen komppania oikealla toinen komppania vasemmalla puolen polkua koillisesta päin tukena Kersantti Kotilaisen konekiväärijoukkue, kolme konekivääriä. Hyökkäykseen liittyvät Niskavaara ja Reinola, todennäköisesti ensimmäinen ja toinen joukkue, kevyt osasto kymmenestä, sitä mukaan kuin hyökkäys edistyy. Näistä oli ensimmäinen komppania reinolla pioneeripataljoonaa oikealla toinen komppania Niskavaara vasemmalla puolella, luonnos numero yksi. Hyökkäystä edeltää granaatinheitin keskitys. Hyökkäyshetki ilmoitetaan myöhemmin. Käskyn ja on yhteydessä selosti pataljonan komentaja ratsumestari Rajasaarelle pioneeripataljoona 13 miehistön ja upseerien taistelukokemattomuuden ja tuliaseiden heikkouden. Kompania kohti viiden konepistoolia ja kahden pikakivääriä. Pataljona oli saapunut tällä välin noin kello 10.30 ratsumestari Rajasaaren määräämälle ryhmitysalueelle maantien pohjoispuolelle, luonnos numero yksi. Kello 11.10 saapuivat ratsumestari Rajasaari, pataljonan komentaja ja adjutantti pataljonan luo, jolloin komentaja sai tietää pioneeripataljona 13 ensimmäinen komppanian päällikön Vänrikki Palosen haavoittuneen vihollisen granaatista ryhmitysmaastoon etenemisen aikana. Pataljonan komentaja määräsi ensimmäinen komppanian päälliköksi ensimmäinen komppanian toisen joukkueen johtajan Vänrikki Peerainnan. Kello 11.15 piti ratsumestari Rajasaari Tossupolun kohdalla etulinjassa tilanneselostuksen, jonka mukaan vihollinen oli noin 200 metrin päässä Tossupolun molemmin puolin. Tossupolku kulki suunnassa 34.00, joten tämä tuli myös hyökkäyssuunnaksi. Pataljonan komentajan tiedustellessa ratsumestari Rajasaarelta, mikä hänen käsityksensä mukaan oli tässä tilanteessa edullisin hyökkäysryhmitysmuoto ja hyökkäystapa, vastasi tämä, että paras komppanian muoto olisi kahden joukkuetta etulinjassa ryhmärivissä, ensimmäinen joukkue toisessa linjassa samoin ryhmärivissä. Pataljonan hyökkäyskaista leveys noin 500 metriä. Molemmilla sivustoilla tulisivat etenemään omat joukot, joten suora rintamahyökkäys oli ainoa mahdollinen. Ratsumestari Rajasaari painosti erikoisesti, että etäisyydet ja välimatkat on pyrittävä ehdottomasti säilyttämään ja että railakas päällehyökkäys Kiivaan tulen turvassa tuottaa parhaimman tuloksen. Kello 11.20 ilmoitti ratsumestari Rajasaari, hyökkäyshetki on kello 12.00, jolloin annetaan granaatin heitin keskitys. Välittömästi keskityksen päätyttyä alkaa eteneminen. Tossupolun molemmin puolin olevan kersantti kotilaisen konekiväärijoukkueen tuliasemat muodostavat hyökkäyslähtölinjan. Hyökkäysryhmitys suoritetaan maantien korkeudella hyökkäyslähtölinjan takana ja on sen oltava valmis kello 12.45. Pataljonan komentajan hyökkäyskäsky. Kello 11.25 piti pataljonan komentaja maastossa käskynjaan. Läsnä olivat adjutantti Luutnantti Sundqvist, ensimmäinen komppanian päällikkö Vänrikkirainta, toinen komppanian päällikkö Luutnantti Hiltunen, kolmas komppanian päällikkö Luutnantti Hakola sekä eri Vänrikki Motale. Tilanneselostuksen jälkeen antoi komentaja hyökkäyskäskyn, pataljonan tehtävänä tuhota motissa oleva vihollinen, pataljona hyökkää suunnassa 34, 34.00 käyttäen suuntaurana ryssien tossupolkua. Ensimmäinen komppania hyökkää suuntauran oikealla, toinen komppania vasemmalla puolella, kolmas komppania, yksi joukkue, ensimmäinen ja toinen kompanian takana suuntauralla valmiina iskemään mihin suuntaan tahansa ja puhdistamaan etulinjan taakse jäävä maasto vihollisista. Pataljonan oikealla sivustalla etenee kevyt osasto 10 ensimmäinen komppania, vasemmalla sivustalla toinen komppania. Komppaniat nojaavat kiinteästi suuntauraan ja pitävät yhteyden suuntauraan päin. Hyökkäysryhmitys suoritetaan maantien korkeudella. Hyökkäysvalmiusasemat välittömästi nykyisten jälkivarmistusasemien takana. Hyökkäyslähtölin ja konekiväärijoukkueen asemat, jotka ylitetään heti granaatinheitin keskityksen päätyttyä. H hetki kello 12.00, jolloin ammutaan viiden minuutin granaatinheitin keskitys. Hyökkäysryhmityksen oltava valmis kello 12.45 patruunakeskus ja sairasajon asema Tossupolun ja maantien yhtymäkohdassa. Pataljonan komentaja seuraa hyökkäystä Tossupolun suunnassa, yhteys pidetään lähetin avulla. Hyökkäyksen kulku. Hyökkäyksessä seuraa pataljoonaa yksi konekiväärijoukkue ja granaatinheitin tulenjohtaja, joita ei ole alistettu pataljoonalle. Välittömästi käskyn on jälkeen antoivat komppanioiden päälliköt käskynsä. Kello 12.45 oli hyökkäysryhmitys hyökkäysvalmiusasemissa valmis. Tasan kello 12.00 huusi eräs tiedotuskomppaniamies kovaäänisellä Mottiin ryssänkielisen antautumisvaatimuksen. Tämän jälkeen seurasi viiden minuutin granaatinheitin keskitys, jonka jälkeen pataljona ylitti hyökkäyslähtölinjan. Sukset oli koottu ja jätetty patruunakeskuksen läheisyyteen, sillä maaston ollessa erittäin tiheä paikoitellen ryteikköä ja lumen ollessa suojaista ja upottavaa oli suksien käyttö mahdotonta. Tulitaistelun etenemisen aikana oli johtajien kiinnitettävä koko huomionsa ryhmityksen säilymiseen. Vaikeassa maastossa pyrkivät varsinkin ensimmäinen ja toinen kompanian uloimmat sivustat jäämään jälkeen. Toisaalta jarruttamalla lähinnä suuntauraa hyökkäävien liiankin nopeaa etenemistä, toisaalta kehoittamalla sivustoilla hyökkääviä etenemään nopeammin saatiin kuitenkin ensimmäisen linjan hyökkäysketjut säilyttämään ryhmityksen. Noin sadan metrin etenemisen jälkeen avasivat ensimmäisen linjan pioneerit tulen. Tuleen yhtyivät hyökkäjien kaikki tuliaseet, myös takana seuraavat konekiväärit saatiin temmatuiksi sopiviin tuliasemiin. Ryssät avasivat vastatulen, joka etenemisen kiihtyessä kasvoi sangen kiivaaksi. Tässä vaiheessa olivat pioneerit taistelun kuumenemisesta menettäneet alkukankeutensa ja etenivät johtajiensa rinnalla yksittäissyöksyin ja aina välillä kiivaasti tulittamalla koittivat pitää vihollisen matalana. Näköyhteyttä viholliseen ei tiheän metsän vuoksi ollut, mutta etäisyys oli enää noin 100-150 metriä. Maaston tasaisuuden vuoksi ei kuolleita kulmia löytynyt, mistä johtui, että vihollisen kiivaassa tulessa alkoi tulla haavoittuneita. Pataljonan komentaja kiinnitti edelleen päähuomion ryhmityksen säilymiseen, koska kokemattomien aivan heikon jalkaväkikoulutuksen saaneiden pioneerien ollessa ensimmäistä kertaa taistelussa ja lisäksi hyökkäämässä vaikeassa maastossa oli vaara tarjolla, että etenevät ketjut menevät sekaisin, jolloin tietysti hyökkäyksestä ei tulisi mitään. Hyökkäyskurin ylläpitäminen oli kuitenkin johtajille helppoa siitä syystä, että pelkuruudesta tai väsymyksestä ei kukaan jättäytynyt jälkeen, vaan pioneerit etenivät johtajien rinnalla päättäväisen hyökkäyshengen läpitunkemina. Noin kello 13 alkoi ensimmäinen komppanian oikealta sivustalta kuulua huuto, älkää ampuko omia. Pataljonan komentaja meni heti ottamaan tilanteesta oikealla selvää todeten ensimmäisen komppanian toisen joukkueen kersantti O. Ollin johdolla edenneen huomattavasti edelle muista. Myös ensimmäisen komppanian ensimmäinen joukkue kersantti Pihlajamäen johdolla oli hyökännyt kiivaasti. Takalinjassa edennyt kolmas joukkue oli Vänrikki Aulangon johdolla siirtynyt komppanian päällikön käskystä komppanian oikealle sivustalle. Tämän siirron avulla sai komppania yhteyden kevyt osasto kymmenen toinen komppaniaan. Pataljonan komentaja antoi käskyn Vänrikki Rainnalle suunnata tuli enemmän vasemmalle sekä hillitä kersantti Ollin etenemistä. Koko hyökkäyksen ajan oli vihollisen tykistö ampunut tuliiskuja ensimmäinen komppanian hyökkäyskaistalle aiheuttaen komppanialle tappioita. Oli ilmeistä, että kyseessä oleva tuli oli johdettu motista käsin. Pataljonan komentajan saavuttua takaisin suuntauralle oli luutnantti Hiltusen johtama toinen komppania edennyt huolimatta vihollisen kiivaasta tulesta viholliseen päin lievästi viettävälle rinteelle. Ensimmäinen ja toinen komppanian väliin oli syntynyt aukko, johon oli syöksynyt luutnantti Hakolan johtama kolmas komppanian joukkue. Rohkeat johtajat, komppanian päällikkö Luutnantti Hakola ja joukkueen johtaja Luutnantti Lahti eivät olleet tyytyneet pysyttelemään toisten takana, vaan olivat harkinneet tilanteen vaativan iskua vihollisen päälle. Tällöin oli etäisyys vihollisen asemiin ehkä noin 60 metriä. Eteneminen rinteelle oli kuitenkin kohtalokasta, sillä vihollisen kaikki konetuliaseet, joiden joukossa tällä kohdalla oli kaksi konekivääriä, ampuivat juuri tällöin rinteeseen. Siihen edenneet luutnantti Hakola joukkueineen ja luutnantti Hiltunen Vänrikki Lehtisen johtaman kolmannen joukkueen sekä tämän vasemmalla puolella olevan Vänrikki Leppäsen johtaman ensimmäisen joukkueen kanssa olivat joutuneet tavattoman vaikeaan tilanteeseen ankarassa tulessa. Tässä tilanteessa kaatui noin kello 13.15 ja 13.30 välillä luutnantti Sundqvist, jonka pataljonan komentaja oli määrännyt seuraamaan hyökkäystä toinen komppanian mukana tehtävänä pitää komentaja selvillä vasemman sivustan etenemisestä. Suunnilleen samanaikaisesti haavoittuivat luutnantti Lahti ja Vänrikki Leppänen, joka luutnantti Hiltusen kanssa häikäilemättömällä rohkeudella vihollisen tulesta piittaamatta oli joukkueeneen edennyt aivan lähelle vihollista lääkintäaliupseerien ja sairaankantajien työ näiden noutaessa toinen komppanian ja kolmas komppanian haavoittuneita alueelta, jossa itse hyökkäjät enää tuskin saattoivat päätään kohottaa, oli kuolemaa pelkäämättömyydessään vertaansa vailla. Puolustukseen siirtyminen Pataljonan komentajan todettua tilanteen vakavuuden varsinkin mitä tuli yhä kasvaviin tappioihin päätti hän pysäyttää hyökkäyksen ja ottaa hyökkäävät ketjut 40-50 metriä takaisin päin suojaisiin asemiin. Tämä tapahtui noin 13.30-13.40 välillä. Kutsuttaessa komppanian päälliköitä suuntauralle saapui paikalle luutnantti Hakola. Huolimatta lähettien etsiskelyistä ja huudoista ei luutnantti Hiltusta eikä Vänrikkiraintaa kuulunut. Tämä aiheutti epäilyn, että kyseessä olevat henkilöt olivat haavoittuneet tai kaatuneet. Suuntauralle saapuivat sitten toinen komppaniasta Vänrikki Laitinen ja ensimmäinen komppaniasta Kersantti Pihlajamäki, joka ilmoitti sekä Vänrikki Rainan että Vänrikki Aulangon kaatuneen. Pataljonan komentaja määräsi Vänrikki Laitisen hoitamaan toistaiseksi toisen komppanian päällikön tehtäviä ja Kersantti Pihlajamäen ottamaan ensimmäisen komppanian päällikkyyden. Näille komentaja antoi noin kello 13.50 käskyn valita komppanioille suojaiset puolustusasemat maastossa näytetyn ylimalkaisen linjan korkeudelta. Tätä ennen noin kello 13.40 oli pataljoonan komentaja lähettänyt Vänrikki Motaleffin tekemään tilanteesta selvää ratsumestari Rajasaarelle, viemään viestiryhmälle käskyn yhteyden rakentamisesta sekä komppanian vääpeleille käskyn tuoda muona ja teltat komppanioille. Hyökkäyksen pysähdyttyä olivat etulinjan korkeudelle saapuneet tällä välin myös konekiväärit ja granaatinheitin tulenjohtaja. Konekiväärit saatiin asemiin ja granaatinheitinten ryhdyttyä ampumaan mottia pääsivät vielä suojautuneina ja liikkumatta makaavat irtaantumaan taaksepäin. Näiden joukossa oli myös luutnantti Hiltunen, joka komentajan käskystä ryhtyi järjestämään komppaniansa puolustusta oman tulen suojassa tapahtui sitten myös viimeisten haavoittuneiden ja sellaisten kaatuneiden evakuointi, jotka vaaratta voitiin noutaa. Kuitenkin muun muassa luutnantti Sundqvist, Vänrikki Rainnan ja Vänrikki Aulangon asemien välissä olevat ruumiit täytyi toistaiseksi jättää paikoilleen. Noin kello 14.30 saapui ratsumestari Rajasaaren lähetti, joka toi pataljoonalle käskyn asettua puolustukseen. Kello 14.30 ja 15.30 välillä kaivettiin asemat lumeen ja järjestettiin konetuliaseiden tuliverkko. Asemasotavaihe. Noin kello 15.30 saapui komppanioille muona etulinjaan. Edelleen jatkui kiivas tuli molemmin puolin. Aika ajoin ammuttiin mottiin granaatin hetin tuliiskuja. Kello 17.15 oli puhelinyhteys valmis komentopaikalle. Noin kello 18 saapui ratsumestari Rajasaari tarkastamaan puolustusasemat. Hän antoi käskyn jatkaa kaivautumista ja järjestää yksi vartiointi kolmeen vaihtoon. Kello 19.30 saapuivat teltat, jotka pystytettiin maantien eteläpuolelle. Kolmas osa pioneereja pääsi kerrallaan kahdeksi tunniksi kuivattelemaan läpimäriksi kastuneita varusteitaan. Noin kello 19.45 saapui ratsumestari Rajasaarelta käsky muodostaa 40 miehinen reservijoukkue, jota tarpeen vaatiessa voitaisiin käyttää iskujoukkueena. Pataljonan komentaja määräsi luutnantti Hiltusen muodostamaan toisesta komppaniasta tämän joukkueen. Joukkueen johtajaksi määräsi luutnantti Hiltunen Vänrikki Laitisen kello 21 ja kello 23 välillä tarkasti pataljoonan komentaja kaikkien joukkueiden asemat sekä tutustui pioneerien mielialaan. Huolimatta miltei kaksi vuorokautta kestäneestä yhtämittaisesta valvomisesta, käydyistä ankarista taisteluista läpimärissä vaatteissa, lisäksi nälkäisinä, pataljoonalle ei pyynnöstä huolimatta annettu tilaisuutta ennen hyökkäyksen alkua ruokailla, oli mieliala reipas. Ei sattunut tällaisessa tilanteessa hyvin yleisiä sairastumisia ja huoltoportaaseen poikkeamisia, vaan jokainen pysyi tiukkana asemassaan tietoisena tehtävästään. Kello 23.30 piti pataljoonan komentaja komppanian päälliköille puhuttelun, jossa hän määräsi toinen komppanian toisen joukkueen johtajan Vänrikki Lehtisen ottamaan vastaan ensimmäinen komppanian päällikkyyden kersantti Pihlajamäeltä sekä kehoitti kaikkia johtajia yön aikana tarkoin valvomaan miestensä valppautta sekä vihollisen liikkeitä, koska oli syytä epäillä ulosmurtautumisyrityksiä. Koko iltaön pitivät omat konetuliaseet ja granaatin hettimet yllä tulta tarkoituksella pehmittää mottia. Vihollisen ulosmurtautumisyritykset. Noin kello 1.30 saapui ratsumestari Rajasaarelta puhelimitse ilmoitus, että komppania Reinolan ja pioneeripataljonan ensimmäinen komppanian sauman paikkeilta on päässyt joitakin vihollisia murtautumaan saartorenkaan läpi sekä yllättämään komppania Reinolan teltan. Pataljonan komentaja toimeenpani heti hälytyksen ja lähetti iskujoukkueen Vänrikki johdolla haravoimaan maantien eteläpuoleista maastoa länteen päin. Samoihin aikoihin oli tulitaistelu ensimmäinen komppanian lohkolla kiihtynyt. Kersantti Pihlajamäki saapui kello 1.40 komentopaikalle ilmoittain vihollisen hyökkäävän heidän asemiaan vastaan. Komentaja määräsi ensimmäinen komppanialle avuksi kaksi ryhmää toisesta kompaniasta. Erittäin kiivaalla pikakiväärien ja konepistoolien tulella torjuttiin ulosmurtautumiyritykset käyttäen apuna kiväärin valoammuksia. 40-50 ryssää kaatui aivan omien asemien eteen. Tässä hyökkäyksen torjunnassa kunnostautuivat jälleen ensimmäinen. Komppania kersanttin rohkeat joukkueenjohtajat kersantti Pihlajamäki ja kersantti oli sekä muut aliukseerit ja pioneerit torjumalla kylmäverisesti vihollisen yön pimeydessä suorittamat hyökkäykset propaganda aloitetaan. Noin kello 2.15 saapui ratsumestari Rajasaarelta kehoitus aloittaa propaganda. Kello 4.15 kovaäänisen ja lentolehtisten saavuttua aloitti Vänrikki Motalev propagandan. Samalla ammuttiin raketilla lentolehtisiä mottiin. Koska kuitenkin granaatin heittimiltä puuttui ammuksia, ei propagandaa voitu saada tehokkaaksi ja lykättiin sen jatkaminen siksi kunnes ammustäydennys saapuu. Noin kello 3.30 saapui ratsumestari Rajasaarelta ilmoitus, että keskiöllä ulosmurtautuneista ryssistä on saatu viisi upseeria vangiksi, ulosmurtautuneita oli kymmenkunta. Kävi ilmi, että osa johtajia oli tällöin yrittänyt pakoon ja vähän myöhemmin olivat toiset koettaneet murtautua ulos samalta suunnalta kuitenkin epäonnistuen. Noin kello 3.50 palasi Vänrikki Laitinen ilmoittain haravoineensa maaston karkureita tapaamatta. Kello 8.00 granaatinheitin ammustäydennyksen saavuttua aloitettiin propaganda uudelleen. Kaikki tuliaseet vaikenivat. Tasan kello 8 aloitti Vänrikki Motalev puhua. Sisältö oli suunnilleen seuraava, punasotilaat antautukaa, tulkaa meidän puolellemme ja säästäkää henkenne, se on kalleinta mitä ihmisellä on olemme lopettaneet tulen ja annamme teille yhden tunnin aikaa, jos te haluatte kuolla, me järjestämme siihen tilaisuuden tunnin kuluttua. Jos ette antaudu, alkaa tunnin kuluttua kaikkien aseiden toiminta. Samanaikaisesti lähetettiin Mottiin lentolehtisiä raketteja ampumalla ja propagandassa kehoitettiin niitä lukemaan ja tulemaan kovaenisen suuntaan lentolehtinen kädessä, ilman asetta ja kädet ylhäällä. Puhe toistettiin sisällöltään erilaisena aina viiden minuutin väliajoin. Motin antautuminen alkaa. Noin kello 8.20 antautui ensimmäinen vanki. Tämä tuli propagandan antopaikalle lentolehtinen kädessä. Mies oli hyvässä kunnossa. Kuulustelussa ilmoitti vanki toisten olevan antautumiseen halukkaita, mutta pelkäävän. Propagandaa jatkettiin kiihkeästi. Kello 8.50 alkoi ensimmäinen kompanian lohkolla, jossa vihollinen oli yöllisen hyökkäyksen jälkeen jäänyt lähelle omia asemia, vihollinen levottomasti liikehtiä. Antautumishalu oli ilmeinen. Kello 8.55 huudettiin mottiin, vielä on viisi minuuttia aikaa, säästäkää itsenne turhalta teurastukselta. Kello 8.48 alkoivat rohkeimmat ilmestyä näkyviin. Ryssä oli nyt kypsä. Kahdelta taholta alkoi vankeja virrata jonossa. Kello 9.05 ilmoitti pataljonan komentaja Ratsumestari Rajavaaralle, ryssät antautuvat ja tulevat jonossa asemimme." Ratsumestari Rajasaari käski koota vangit ja tuoda ne Pertjärven kylään. Motti täysin selvä. Kello 9.15 oli Motti täysin selvä. Vankeja oli pataljonan asemiin laskettu saapuneeksi 149. Kaatuneita oli muun muassa ensimmäinen komppanian asemien edessä noin 30-50 metrin päässä röykkiöittäin, yhteensä lienee kaatuneita ollut noin 300. Aseita oli muun muassa kuusi konekivääriä, kymmeniä pikakiväärejä, kaksi granaatinheitintä, lukuisia automaatti- ja puoliautomaattikiväärejä, kaksi panssarintorjuntakivääriä, tykistön tulenjohtajien radiolähetin ja niin edelleen. Vankien kuulustelussa selvisi, että motissa olleet ryssät kuuluivat jalkaväkirykmentti 763, jonka eri pataljoonien jäännökset tässä motissa olivat jäljellä. Rykmentti oli siperialainen valiorykmentti, minkä huomasi muun muassa siitä erinomaisesta sisusta ja tulikurista, mikä miehillä oli motissa ollut. Huolimatta siitä, että ryssät eivät kahteen kolmeen päivään olleet saaneet syödäkseen juuri mitään, taistelivat he kaivetuissa asemissa viimeiseen saakka erittäin kiivaasti. Vankien kertoman mukaan vasta koko yön 17-18. huhtikuuta aikana mottiin suunnattu kiivas tuli oli murtanut heidän hermonsa ja taisteluhalunsa. Monet olivat joutuneet makaamaan läpimärissä vaatteissa kosteissa kuopissa koko yön saamatta nukkua ollenkaan ja uskaltamatta liikkua luotisateessa. On huomattava, että 17. huhtikuuta kello 12.00 alkaen motin antautumiseen saakka tapahtui kaikki taistelutoiminta Kaskasjärven motin ympärillä vain pioneeripataljoona 13 ja ryssien välillä. Kello 10.40 sai pataljona ratsumestari Rajasaarelta kiitokset käydyssä taistelussa osoitetusta rohkeudesta sekä käskyn siirtyä majoitusalueelleen Pertjärven kyläaukean pohjoispuolelle. Pataljonan komentajan ilmoittautuessa puhelimitse Majuri Pakariselle kello 11.10 vahvisti tämä ratsumestari Rajasaaren käskyn majoitusalueelle siirtymisestä, ilmoitti alistuksen tankille päättyneen sekä kiitti rohkeudella suoritetusta, menestykseen johtaneesta taistelusta. Kello 14.30 luettiin koko pataljonan kuulen viidennen armeijakunnan pioneerikomentajan Majuri Eero saarisen pataljonan komentajalle lähettämä puhelinsanoma, jonka sisältö oli seuraava. Liikutettuna siitä sankaruudesta, jota pioneeripataljona 13 osoitti esimiesteni minulle antamien tietojen mukaan eilisissä ja tämänpäiväisissä kiivaissa taisteluissa, teenhartain hartain mielin kunniaa riveistämme poistuneille. Esitän pioneeripataljona 13 komentajalle ja pioneeripataljona 13 vilpittömän kiitokseni ja ihailuni ainutlaatuisella rohkeudella suoritetusta hyökkäyksestä, joka järkähtämättä osoitti pioneeripataljona 13 loistavan iskukyvyn myöskin tulitaistelussa. Tekonne muodostaa kauniin lehden koko aselajimme historiassa. Pyydän saattamaan yllä olevan kaikkien pioneeripataljona 13 miesten tietoon. Pioneerikomentaja Majuri Eero Saarinen. Tämän jälkeen seurasi hiljainen hetki pataljonan taistelussa kaatuneiden sankarivainajien muistoksi, jonka jälkeen pataljonan komentaja piti puheen. Kello 18.30 piti tankin pastori Jumalan palveluksen. Kello 18.15 armeijakunnan pioneerikomentaja ilmoitti puhelimitse alistuksen kiilalle päättyneen ja pataljonan olevan jälleen armeijakunnan alainen. Pataljonan komentaja, luutnantti K. Kinnunen.